Moi päivää, nyt on hakopäivä Nikkoilaa, syyskuun kolmas jakso, niin tänä vuonna. Hakopäivä Nikkoilaa, kolmas jakso, eli syyskuun hako Nikkoilaa. Ja tämä on hakopäivä Nikkoilaa, se kolman. Ja huomenna, yli huomenna tämä on lokakuu. Ja kohti lokakuuta ja kotan joulu. Kahden kuukauden päästä kohta. Ehkä on mennyt tämä 100-vuotinen Suomi-vuosi. Ja hienosti. Nyt on hakopäivän Nikkoilla. Mä yritin tehdä lokakuulle myös. Mä teen joka kerran kuukaudessa. Nyt on lokakuu ja nähdään ensi jakossa ja moi. Olette juoneet tätä niin paria. Riiveis kolaseerous mustana. Niin on aivan ihanaa, nyt on alkanut viikonloppu. Ja nähdään katsotaan. Ja moi.